Mä olen Monna Pursiainen, blokkaaja ja somevaikuttaja. Ja sen lisäksi meillä on mun miehen kanssa yritys nimeltä MT Personal Training, jonka kautta me tarjotaan treeniryhmiä, PT-palveluita, verkkovalmennuksia. Meidän perheeseen kuuluu minä ja Tuukka, eli mun mieheni, ja sitten Emma, vähän yli 2,5-vuotias tyttö, ja sitten meillä on 2 karvasta lasta, Gere ja Pimu, eli koiria. Välillä kyllä tuntuu siltä, että miten ihmeessä tätä arkea pystyisi pyörittämään, jos tässä olisi vielä esimerkiksi toinen lapsi. Että aika tosissaan ruuhkavuosissa mennään. Mä oon tilannut nyt 1,5 vuoden ajan Stella kotisiivouspalvelua ja kerran kuukaudessa on aina käynyt meillä siivooja ja koko huusholli läpi tosi kattavasti. Jälki oli kyllä tosi hyvää. Ekan kerran jälkeen, kun noi esimerkiksi niinku kraanat, siis nämä hanat, niinku, ne niinku kiilsi ihan kun olisi ollut uusia. Ja sänky oli perattu ja lakanat oli vaihdettu ja kaikki semmoinen. Niinku, vähän niin kuin semmoista luksusta. Niin kyllä se oli siis semmoinen, että mä ajattelin, että tämä on semmoinen asia, mistä mä en luovu. Kyllä musta tuntuu, että mulla on jäänyt vapaa-aikaa enemmän, kun se semmoinen tosiaan se semmoinen niinku kattava siivous on ulkoistettu. Niin tuntuu, että meillä on Tuukan kanssa ja perheenä niin viikonloppuisin aikaa tehdä ehkä enemmän jotain muuta kuin siivota.